Onhan museoalalla keskusteltu jo 1980-luvulta alkaen siitä, että keille tällaiset kokoelmat kuuluu ja miten eettistä on ollut museokokoelmien kerääminen. Ja varsinaisesti sitten kuitenkin aktiivisemmin vasta 2017 lähti tämä keskustelu konkreettisesti käyntiin. Kysymys on siitä, että Kansallismuseon saamelaiskokoelma palaa tänne kotiseudulleen Saamelaismuseo Siidään. Kokoelma on noin 2200 esinettä ja paljon on semmoista esineistöä, mitä meillä täällä Saamelaismuseo Siidassa ei tällä hetkellä ole. Siis tällä tuoda fina ässiä, että pohte ruoftolutta teikö mitjitte ja ahte mi adju tai min mattari tinkkaa ja tävviri teikö säpmäi ruoftolutta. Saamelaisyhteisöllehän tällä on isompi merkitys, mitä me varmaan ollaan osattu edes ajatellakaan. Teikö kuullet ja täppelää tiehtuu ja taituu mi laktasa taittaa tävviriitta. Jos mä ajattelen sitä historiaa ja niitä vaiheita, mitä saamelaisväestö on Suomessa kokenut ja millä tavalla saamelaista kulttuuria ei ole arvostettu, vaan päinvastoin sitä on pyritty painamaan alaspäin ja saamelaisten oikeuksia siinä samalla, niin tämmöisen historian jatkumona mun mielestä on tärkeää, että niiden esineiden hallinta on kokonaan saamelaisilla. Että silloin tavallaan ne osapuolet, joiden taustalla tai joiden menneisyydessä on tätä saamelaisten alistamista, niin he eivät voi päättää niistä esineistä, vaan että saamelaiset päättävät niistä. Nämä esineet eivät kuulu Saamelaismuseolle itsessään, vaan nehän kuuluu tietenkin Saamen kansalle saamelaisille. No mun vuortan tanahti mun päässä on tutkahtaa ja tutkahtaa nahte läotoppe ja mahtoppe lähtee on muu vaikkapa matta rahkui tuojit. Ne esineet kantaa niitä historioita, ne kantaa tietoa henkilöistä, jotka on aikaisempien sukupolvien edustajia ja heidän työstään ja niiden esineiden tekemisen tekniikasta ja kaikesta muusta. Että kaikki tämä, kuinka paljon se tuntuu rikastuttavan saamelaista esineen katsojaa ja kokijaa, niin se on todella hienoa ja itse jollain tavalla unelmoin siitä, että meille kaikille voisi olla esineillä näinkin paljon merkityksiä ja myös perinteillä ja suhteella kulttuuriperintöön.